vaan kaikille! Nyt kun ollaan tälleen sisätiloissa ja karanteenissa, niin pitähän sitä nyt jotain ihmisen niin kuin saada tehdä. Ja mulla vähän niin kuin aika kävi tylsäksi, niin mä kattelin YouTubea ja siellä tuli eteen semmonen Anja-niminen YouTube-tää, joka maalasi siis omaan seinäänsä Bob Rossin maalauksen. Mä ajattelin, että ei itse, mä teen ton saman. Se näytti ihan sika hauskalle. Ja siinä menee aikaa, ja mulla nyt on pelkkää aikaa, joten let's do that! Mä selasin niitä Bob Ross-videoita ihan sika pitkään, ja niitä erilaisia maalauksia on tosi paljon. Ja mä valitsin 3 niistä, ja mä menin kysyä mun äidiltä, että minkä se haluaa niinku seinälle, koska mähän nyt en siis tuu asua täällä ehkä joku parin kuukauden jälkeen enää. Niin, että mitä se jaksaa kattella tää. Äiti valitsi tän näköisen, joten maalataan se tähän. Me käytiin iskän kanssa vähän maaliostoksilla, ostettiin J. Koskelasta täältä Ikaalisista maaleja. Ja siis siellä on sellainen kunnon masina, jolla pystyy niinku ihan mitä vaan värejä sekoittaa, niin isot pisteet sille. Mä en oo siis maalannut pitkään aikaan, niin katsotaan mitä tästä tulee. Hi, welcome back. I'm glad you could join me today. You ready to do a fantastic little painting? Yes. Tell you what. All the way across and then working downward, your color will mix with the liquid white and automatically it'll get lighter and lighter toward the horizon. We need that little roll of paint right out on the edge of the knife, okay? Now then, take the point of the knife, put it right up here on the point of your mountain. No pressure. Just let it float. Now then, when we start putting the shadows on, they'll go in the opposing or opposite angle. See? And that makes those highlights just pop out. Näyttääks toi miltä? Kai se joltain näyttää. Yeah. Äidin ja isän huoneesta löytyy mun seinätaidetta vuodelta 2003. Aina halunnut siis seinää maalailla ja piirellä ja kaikkea. Day 2. Jatketaan. So we have a very dark color. Okay. Very dark color. Clean off my knife. Let's go right down at the base of this mountain. And maybe down in here, there's some little trees and bushes that live right down in here. I'm a bad boy. Aika hyvä color. Mitä? Hyvä väri. Wow. That easy. Instant reflections.
instant reflections. Now let's put some highlights on there. Huge! Niku puole. Puoli. Välissä ja jäätä, koska se eihänpä näistä isompia. Bad boy with good things. Yep. Pizza time! Okay, a lot of paint. And we'll throw some beautiful little highlights on these. And we'll sort of vary the colors. I'll hit a little ochre, a little Indian yellow here and there. Maybe even a little touch of bright red. See now what? Vesi heijasta. I'm a bad boy. Cross it. Okay, let's go up here. Now with that, we'll reach right in here and use a firm pressure. And let's just cut in a little water line. You really get tough with it. Cut it. Näyttää sulla noin kivalle. Oista kukkonen. No ei paha. I'm going right back to the 1-inch brush. Into the dark color. Into the dark color. Very dark. Takaisin tummaa sävyyn. Pull the brush. Lot of paint. Lot of paint. Give it a wiggle. In our world, right here, a happy little bit. Se tulee tonne. Then just using the corner of the brush. See there? Hei, you can do this with a 2-inch brush or the fan brush. Terävä. Fan brush makes nice delicate ones. Tää ei näytä ihan terävälle. 1-inch brush. It's gonna be big tree. Miten sä teit sen? Se näyttää niin hienolta. Näyttääks te edes tonne ylös? Näyttäis edes puulta. There. Siellä on kolme puulta. Under here. Sitten. Something lives. Bushes and stuff live right out here. Just push them up. Tekee puskia. Just push. Push the brush up. One thing on the boy. Don't let the brush. Tää äijä tekee sen tonne maahan asti. Think about the lay of the land and pull this just like it was real. Just give it a pull because water normally sits in a recessed area, so you want this to be have the impression it's lower. So I'll take some dark sienna, a little Van Dyke brown, a little white, and let's come right in here and put a few little highlights on this. See there? Make it look like rocks and stones. And okay. Mitä? My haukas tänka. Mitä tää on mahdollista? Ja oikeesti tää on ihan mahtava näköinen. Onko? No on. Voimakkaat värit. Mä en käynyt tän tuosta vuodesta, vaikka mä eka olin silleen, että ei tästä tuu mitään. Vaikka mä täällä näistä pykälä pidemmälle. Tää on valmis. Ai valmis? Voi vitsi. On tää hieno. No se on kyllä hienompi vielä kuin mitä mä kuvittelin. Yes. Nyt on tuolle. Maaliahan meillä on vielä aika kivasti. Niin, mitä sä maalaa? Nyt se on sitten valmis. Olen aika ylpeä. Siinä on muutamia asioita, jotka mua häiritsee ihan hirveästi, mutta toisaalta ehkä muut ei niitä näe.
Laita peukku ylös videolle, jos tykkäsit siitä. Muista tilata alhaalta kanava. Ja kiitos Pop Rossille, kun oli mun tukena ja henkisenä neuvonantajana. Ja hei, me nähdään seuraavassa videossa. Joten siihen asti, hei putti hei! God bless, and I'll see you next time.